Joo, älä lähde sinne ollenkaan. Et käy minun kiinni. Äsken kävit kiinni. Joo. Et käy minun kiinni! Etkö tajua? Ei, mä oon vaan sun edessä, mä estän sun pakenemisen tässä näin. Joo, mä asun tossa. No aivan. Saat asua, mutta sä et nyt lähde tästä, kun poliisi odotellaan. Joo, heti kun poliisi on tässä, niin sitten sä varmaan pääset. Joo, mä menen. Homma. Mulla on oikeus. Joo. Ette koske minua. Ette koske minua. Joo. Te olette yhtä vastenmielisen näköinen kuin se, joka raiskasi sen tytön siellä Ruotsissa, Suomessa. Jolla on samanlaiset silmät. Joo. Samanlaisen innoittava. Tää on mun koti! Tää on mun koti! Joo. Joo. Ette koske muuhun! Turha yrittää mihinkään karkuun, kun poliisi on tulossa. Ei! Toi on mun koti. Joo. Antaa olla vaan. Joo, mä saan mennä odotellaan kotiin. tässä nyt poliisia ennen sitä. Älkää koskeko minulle, minä saan mennä kotiin. Ei kukaan ole teihin koskenut, mä vaan estän, että teistä pääset karkuun tästä. Ette te voi tehdä tota. Jumakauha. Mä haluan kotiin. Poliisi tulee. Pääsette heti kotiin, kun te olette suorittanut sen maksun. En minä maksa mitään! Hei! Sairasmurhaaja. Tapatteko se nuoria tyttöjä? Sairasmurhaaja. Mun on oikeus päästä. Mun on oikeus päästä kotiini. Teillä ei ole niin kauan oikeutta, kun teillä on maksamatta tää homma. Hei! Pääset tästä näin heti, kun sä olet maksanut tää homma. Ei. Mä vien teidät oikein. Mun tyttäreni on juristi. Joo. Tyttäreni on juristi ja hänen vietään oikeuteen. No niin. Hän valmistui viime syksynä juristiksi ja hän vietään oikeuteen. Varmasti. Kyllä! Kyllä! Laskekaa mut oikein! Ensinnäkin te annatte väärän informaation, että mä en pääse kotiini. Tästä teille tulee sakkorangaistus, että mä en pääse kotiini. Mulla ei ole oikeutta ilmoittaa, mitä te olette tehneet väärin. Ei tuu mieleenkä tollasen henkilön kanssa. Ei tuu mieleenkä! Te Hei! Mä en pääse kotiini! Hei, haloo! Ei maksa!
poliisia. Niin, Mutta hän ei odotellaan koske poliisia. minun. Hän ei koske minun. Hän Ei kukaan oo suu koskenut, kun me Minulla on odotellaan oikeus mennä poliisia, me vaan kotiini. estäneet, että sä pääse karkuun tästä tilanteesta. Joo, tässä on todistajia tuolla ja tuolla. Ja minä menen kotiini. Joo, mutta jos sä yrität väkisin mennä siitä pakoon maksua, niin... Ei, kaikki te tiedätte, että minä olen tässä. Niin. Minä menen kotiini nyt. Te olette todistajia. Poliisi on Joo, kutsuttu, se on kutsuttu, tulossa mutta hän ei koko ajan. laske minua kotiini. Ei, et sä voi lähteä, kun poliisi on kutsuttu, se voi odottaa tätä. Ja mulla on oikeus mennä kotiin. Ei oo, kun sä et ole maksanut sitä taksia. Sitten sä odotat poliisi ensin. Mulla on oikeus mennä kotiin. Ei oo, kato, sä et ole maksanut taksiin. Niin Älkää viittu. Joo. Että sä voi väkisin mennä siitä ohi, kun sä... Joo, mutta hän koskee minua koko aika. Joo, kun sä kävelet päin. Ei, kun minä menen kotiin. Ei, kun et sä voi mennä kotiin. Sun on maksettava taksi ensin, sä odotettava poliisiin. Joo, ollaan odotettu. Niin, Hei, mä odottaa poliisia, mä haluan kotiin nyt. et sä voi mennä, kun pitää maksaa. Ei! Mä menen kotiin. Kaikki nämä ihmiset toteaa, että en ole maksanut. Laske! Laskekaa minut läpi. En laske. Ei! Se on ihan selvä juttu, ei kaupastakaan voi lähteä maksamaan. Vartija ottaa kiinni heti. Ei, mulla on oikeus päästä kotiini. Sitten kun sä oot maksanut, niin tämä poliisi on todennut asian. Entä sen jälkeen, kun sä pääsit? Tiedän minä näin. Tiedän.